kans. Jopa se on vittu nurse viikot taas. Se aika kuukaudesta. Ei kun jää tollekin toi Nancy, sori. Oi! Ai vittu. Mulla on semmonen kutina, että sillä saattais olla nowhere. Mulla on semmonen kutina, että se vähän niinku tunneloi mua. Kai sulla on stäpä. Oh. Mulla on aina stäpä. Onko sä täällä keskellä sitä, kun se viimeistä kumminkin haluaa mua? Mä teen täällä laivan takana. Joo. Mä oon tässä, mitkä sä juoksit nyt tää. Siellä täällä on tehty 3 geneä sen aikana, kun se on mun perässä juossa. Melkein 4. Nyt on peli. Se seisoo tossa. Se kämppä. Okei. Nyt se pissi liipasi johonkin. Näkyy vaan äsken, kun tuli toi. Aitsuni tänne näin. Se on mun naama edes. Joo. Semmonen fiilis, että se jää muakin. Joo. Täällä on niinku... 3. sivu. 4. sivu. 4 sivullista. Et vitun facecampin paska vittu. Oo. Oli sille pp. Unrelentingi, mitä vittu. Save best for the last, tappoi mut ensimmäisenä. Toi skill oli ihan täysin hyödytön sille. Niin. Mikä retard. Sit me saadaan tää kene tehtyä, voidaan lähteä pistä hatsu, mulla on vaan. Se meni alas, se ei nähnyt mä. Ah. Siellä odottaa, että toi yksikin löytää tänne. Ei saatana! Menkää! No, mä vasta tokalla koukulla. Mä tunnustan. Mä oon tässä kasaka vieressä. Joo. Katse lähtee vähän kauemmas. Joo. Nyt. Sit hatsi. Täällä. Sulla on... Joo. Öpnä. Jei. Vähän raukka tuossa killeriin. Deharen koi, mikä on kummitus? Spukkelse! Ja sä et varmaan just keksinyt tuota sanaa itte, vittu. Hei, du flickan. Ei nyt vittu se flickariska. Flickan som har en stora pakko. Rumpa, mikä on perse? Kiitos! No okei. Ja nästan tugit din totem. Men jag ger det för dig.
Oh fuck. Det var inte mig. Nej. Niko, varför du? Abu, hjälp mig! Jag kommer. Vänta dig inte. Jag har dugit. Var är du? Och jag kom. Jag går i basement. Nej. What? Spede. Hon hittar mig. Mä otan se tuon sut tänne näin. Ai se on spirit, okei. Okay. No. Nyt tehdään kikka kolmonen. Eventually. Mä liittyy. No. Mä yritin ottaa sen. Iida. Mitä? Tök? Jag är ensam där. Här. Det är det perkom. När där är två handerna och en... Ja. En... tipu. Jos här not ei vittu juosta min syli koko ajan, niin mä saisin ehkä ton helvetta tuolta kellarista. Jag är död. Tule död. Skikkemö, död. Kan jag. No irti! Mulla on toi solidarity. No. Mä hiilaan nuu itsekin tässä samalla, kun mä hiilaan sua. No sit sano niin. Paju Seijanu! Eiku, mikä on ei pitu aivan pitu Seijanu? Blaklaada! Blaklaada! That's what I say, blaklaada! Botten Anna heitä hun. Hun har rankor. Ei vaan nou. Här kommer nu! Niko här, Dark Sense. Ver fittade? Va? Jag spelar va? Med hon. Va? Jag vet inte att vad han vill. Vad gör ni där? I have no idea what I'm doing! Oh fuck! I have a feeling that I die in this match. Se morii mut. Ihan tota varmaan. Okei. Okay. Hei hei. Hei hei. Jag har en problem. Vilken problem? Oj då. Lyska save you! Ta-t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 a
Nope. Det var jättebra. Ja. Det är inte morka nyt tää systeemi. Bum bum. Han har ruin. Sockepön. Och lilla piipi.
OBBQ. Oh-oh. Te teleporttaan te Sam helveettä. Oh, Ebony Mori. Jaha, hitto tuu. Der mennä vituiks. Nääd, inte komma hit. Inte komma hopsansa. Jasse! Jasse! Springa! Hösten springande nu! Fredrik kämpar mycket. Du måste vakna! Bye bye! Jag har dugit nu. Oj! Nä! Ida har morris nu. Aj! Titta här är Nikos. Aaaaah! Det tar inte asula. Jag tror att han vill inte leka med mig. Siinä olisi ollut! Men här är en chest. Avain! Vihre! Ei! Pystytkö kuluttaa nei. Sitä vihreä? Sehän ei käy siihen. Ei. Kokeillaanko seuraava ihan suomeksi? Joo. Sitäkin ei tahtunut tulla mitään.